No niin, morjesta rakkaat konkulat, konkelot. Heti tässä alussa nyt tulee koko tämä tutkimus öö, polku sieltä viime syksystä tähän päivään asti ja kaikki ne, missä on mennyt pieleen. Eli jos ei tarina kiinnosta, niin menkää seuraavaan videoon. eli lähdetäänpä nyt siitä, miten tämä niinku alkoi tämä Pahkuran tutkimus. Eli 18.10. lähdin hakemaan infuusiota ja sairaanhoitaja totesi, kun minä näytin sen jalan, että seis, nyt mennään ja kysytään lääkäriltä. Eli Kiteellähän nyt lääkäri sattuu olemaan, jos on, niin tällä kertaa tuli nuori kaveri ja ja katto, lääkäri kävi tarkistamassa tilannetta, päädyttiin siihen, ettei infliximabia kuitenkaan tiputella ennen kuin tuo reidenpahkula ultrattu, eli siirretään infuusioaikaa viikolla eteenpäin. Joo, eli tämä oli 18.10. Joo, no 18.10. Niin milloin me pääsin lääkäriin? Ensimmäinen lääkäri, joka ultrasi tämän, niin oli 25.10. Eli siinähän luiskahti jo hetse viikko eteenpäin. Ja siellä lääkäri, eli tämä venäläinen ostodiplomilla varustettu naisten tautien lääkäri, niin katso vaan, että eihän minulla ole reumaa, minä kävelen hyvin. Hän itse könkkäsee kuin jalkatautinen. Niin hän vertasi niin kuin minun olotillaan hänen oman olotillaan. Ja minä todellakin olin kippeä. Hyvä. Bla bla bla. Lisäksi vasemmassa reidessä ihon alla kovahko pahkura, tulossa ultraäänitutkimus. Niin tässä oli se hauska juttu. Joo, se naisten tautien lääkäri, sehän osasi käyttää ultraäänikonetta. Se oli varmaan ainut Kitteen lääkäreistä, joka osasi painaa se virrat päälle. Se aikansa voiteli ja kahteli. Ja ensimmäisenä totesi, siellä on pahkura. Minä en osaa tulkita tätä kuvaa. Ja sitten hän antoi sen diagnoosin, ensimmäisen virhediagnoosin. Eli sanoo, että mutta tämä ei ole tuumori. Ei ole tuumori. On lihasta. Tai on rasvapatti. Eli tässä vaiheessa ajattelin, jos mä olisin vittu ollut semmonen potilas, joka no voi erittäin hyvä juttu. Ja olisin niinku antanut olla tää homman. Mutta ei. Seuraavaksi me sanoin, että nyt pitää tää katsoa, joka osaa tulkita tätä kuvaa. Ja Kiteellähän on radiologi, käypi kerran tai 2 kuukaudessa. No, siitä, eli tämä oli 25. päivä, niin katsotaanhan tuosta, oliko jopa 30. päivä? Ei, vaan silloin siirrettiin edelleen, oliko, ei ollut 1.11. vaan silloin oli aloitettiin sairasloma lappu. En pystynyt tekemään töitä. 1.11. Ei edelleenkään mitään, oli vaan sairaanhoitajuttuja. 5.11. Oli vaan, että borrelia vasta-aineet. No niin, Kuopiosta soitettiin. Homma lähti etenemään. Missä me oltiin? Me oltiin... No siinä, joka tapauksessa oltiin siinä, että ensimmäinen lääkäri katsoi patin ja diagnosoi, että on vaan rasvaa ja lihasta. Ja sitten tuli radiologi,
joka katto sen jalan sitten. Ja 12.11. Oli näitä juttuja. Hei, nyt mie keskeytän tämä puhelisoitto oli semmonen, että ei käyväkään. Eli nyt soitti lääkäri tuolta Kuopiosta ja ilmoitti tämän, että tämmönen patti nyt on ja selvitti mikä löydös se on, sanoi, että erittäin harvinainen tuo inflammatorinen leijomyosarkoma, niin kuin minä sanoin edellisessä videossa. Ja hommat lähti rullaamaan. Tällä viikolla konkelo pääsee putkeen, eli katsotaan ylös alas. Ja sitten heti seuraavalla viikolla Kuopion polille, jossa lääkäri sitten selvittää, miten tämä homma lähtee etenemään. Joo, pieniä positiivisia juttuja. Tutkimustuloksia ei paljon ole, mutta tämä tuo inflammatorinen leijamyosarkoma, niin tämä ei ole ärhäkkä leviämään, näin sanoo. Eli mulla on nelipäinen reisilihas, niin yhden reisilihaksen sisällä on tämä tuumori. Ja tosiaan sanoo, että tutkimustuloksia on todella vähän, mutta päällimmäisenä on, että se ei ole ärhäkästi leviävä syöpä. Perkele tässä piästä. Joo, ja sitten me kyselin tosiaan tätä. Minä otin aiheeksi tämän hoitovirheen, että tässä meni näiden tutkimuksien ja yhteydenottojen kanssa todella pitkään. Niin meinasin tähän hoitovirheen sanoa ilman muuta. Kannattaa tehdä, koska ne auttaa sitten parantamaan sitä potilasturvallisuutta muille. Että saadaan otettua esiin, koska tässä tapahtuu paljon virheitä. Ja kysynpä sitten, että miten pitkämatkalainen Kuopioon, niin jos alkaa sädehoitoja ynnä muita, niin potilashotelli niin sanoo, sädetykset voidaan hoitaa Joensuussa. Tjadaa, vittu, ei ole pitkän matkan ajoja. Kohta lähtee Carlos, mutta siitäkin sanoo, että ei välttämättä. Eli ne nappaa tuo helvettiin tuo lihaksen tuosta ja marginaaleilla ja tuleeko edes sädetyksiä? Ei voi tietää. Ai jestas. Miten voi olla näin iloinen kasvaimesta ja kasvaimen kohtelusta? Lähinnä se, että nyt soitettiin, nyt annettiin informaatiota, nyt kerrottiin mitä tapahtuu ja tällä viikolla mennään putkeen. Ja kyseli sitten reumainfuusiosta, me sanoi, että 1,5 kuukautta, 6 viikkoa ainakin edellistä kerrasta. Juurikin tämän takia soitin reumalle, että pistetäänkö vai eikö pistetä lientä elimistöön, jos tulee pikaleikkaus. Ja sen takia 4-8 viikkoa on se biologisen lääkkeen turva-alue tai aika. Nyt se homma lähti liikkeelle. Ai perkele, nyt se lähti. Nyt otetaan niskalenkki Carloksesta tällä ja helvettiin se. Otetaan tuosta temmastaan puukko. Kinttu auki. Pullautetaan Carlos ulos. Ja uuniin. Hei, erittäin hyvää viikon jatkoa kaikille. Erittäin hyvää. Palataan. Morjes.